Hei, minä olen Anni ja minä olen perustanut Nekalaislaistallin. Nyt esittelen tämän laistallin. Tässä meillä on opetusjärjestelmä Lifa. Lifa harjailee tällä hetkellä Paula. Sitten esittelen tämän kentän hevoset. Täällä on Pia ja hänen ratsastus on Sokeri. Elikkä Sokerin nimi tulee siitä, että sillä on vähän tällaisia laikkuu ja pepun päällä. Toimenpiteä on Henna. Henna on kouluttautunut myös ensiapuun. Että jos kävi vähän vakavampia juttuja, niin sitten pyydämme Hennan. No sitten täällä Miisa menee konnalla. Juu, sillä on vähän rikkinäiset suitset. Ja sitten täällä on Mia Ratsuna, hänen oma hevosensa Trendi. Trendi on tällainen valkoinen, tai no siis kimohevonen. En osaa siitä sen tarkemmin sanoa. Samoin kuin tämän Tuulla, joka menee tuolla noin puolella, niin on Ellina oma hevonen Kiira. Ja siitäkään en sitten osaa kovin hyvin sanoa. Sitten tuossa on Kara. Siis Kara on tuo hevonen. Ja Jenni ratsastaa sillä tällä hetkellä. Kuten näette, näillä on yleensä tulee tunti, paitsi Hilja ja Elli, anteeksi, menevät satulalla. Nyt siirretään tuohon puutalliin. Sitten tässä on tyhjä korsina. Siinä pitäisi olla Stina, mutta Stina on tällä hetkellä laitumella, niin sitä ei nyt sitten näy, mutta kohta esittelen laitumme. Sitten me tällä puolella on, en tarkalleen muista, oliko se Ori vai Revona, mutta Junnu kuitenkin. Aina. Junnu on tuossa. Sillä on siis tuollainen pystyorja. Ja Junnu. Täällä mennään kaksi poistamme. Niillä on varsa. Täällä ovat meidän Mulla ja Venke. Alun perin tämä oli Venken karsina, mutta sitten Mulla muutti tänne myös, kun Mulla tuli. Eli Mulla on tämä tamma tuolla ja tuolla kauempana on Venke. Täällä on Poju. Ja Lifa on tällä hetkellä tuo pihalla, mutta te näittekin Lifan jo. Mutta Lifa on sitten kans tuossa samassa karsinassa tällä hetkellä, kun ei ole vielä Lifalla omaa karsinaa. Sitten täällä on meidän kouluhevosemme Lilli. Ja Lilli on siis tuollainen hetäksi koulukilpailuissa. Tuohon toiseen talliin. Tässä takanani on tämä toinen talli. Ja osa näistä karsinaista on tyhjä, vaan johtuu siitä, että osa niistä on laitumella. Mutta eiköhän mennä. Täällä karsinassa meillä on Bello. Bellokin on Shetlandin ponitamma. Ja joo, se on vähän rauhallisempi kuin Nappi. Mutta sitten täällä on Prinssi. Prinssi on Dartmanin ponitamma. Mutta joo.
tämä seuraava korsa on tyhjä, koska Miro on tulla. Peti on tulossa sisälle kohta. Itse on tulossa kohta sisälle. Sitten se orja. Mä en muista. Niin, samassa karsinassa. Näivät nyt näy kunnolla, mutta voi laittaa ne sitten pihalle jossain vaiheessa. Mutta tässä on Flipa ja Lappi. Ja sitten Salama on tuolla laitumella. Nyt menemme tuonne laitumille. Tässä on Veeti ja Lotta on taluttamassa Veetiä juuri tuonne sisälle. Tässä on meidän tallikissamme. Ja sitten tuolla Aino on pistämässä noita menoita ja porkkanoita tuonne. Ja Maija täyttää vesisankoa. Tai vesiämpäriä. Tässä meillä on kaksi yksityishevosta. Tässä on Otto ja tässä on Emppu. Emppu on siis Konnemora ja se on Tomma ja Otto on Shetlandin poni. Tässä on myös kaksi yksityishevosta. Tässä on Minttu ja tuolla on Black. Tuossa meillä on Tinkeri, kautta Irlannin koppi. Onni. Sitten tuolla on Pauliina, sen Amerikan paras kurli. Tuossa on Salama. Se oli tuossa äskeisessä tallissa, jonka esittelin teille juuri äsken. Ja se on siis friisiläislamma. Tuolla on meidän yksi yksityishevosistamme, Kamu. Tuo pilkukas tuossa, tuo, on Amanda. Amanda on Knapstupperin hevonen. Sitten Amandan takana on Amorina ja sen varsa. Sillä varsella ei ole vielä nimeä. Sitten Amorinan takana on Spirit. Spirit on siis Ori. Ja tuossa tuo Arabi on Viltsu. Viltsun vieressä on Stina. Tuolla on Velsponin Tamman miettä. Sitten siinä on Issikka, Ori, Karkki. Ja sitten tuolla on Romeo. Se oli Ori tai Roona, en nyt muista. Ilona, se on sellainen poni Tamma. Sitten tuolla on Gloria. Ja sen varsa. Tai siis se ei ole sen varsa, vaan se on niinku sijoituksessa Emmi, Paavo, Muumi ja sitten tuon Karan varsa, tässä on nyt Muumilla, meidän sebramme. Ja sitten tuolla on Hurrikaani, Sofia, yksinäinen varsa, Strom, Peppi, yksityinen hevosemme Vanessa. Voitto. Ja siinä taisi olla kaikki. Tässä on meidän toinen kenttämme. Tällä hetkellä siinä on ponitaluttustunti. Venla taluttaa täällä Miroa. Ja Miron selässä on Miia. Ja Sanna taluttaa Nalaa. Ja siis Nala on Islannin hevonen. Ja sen selässä on Iina. Sitten täällä on tunninpitäjä Liko. Ja sitten Essi on viemässä kotikärryjä jonnekin. Sitten on vielä yksi taliaike. Otin tästä ensimmäisenä sitten kaulan narulla. Tässä on Duo. Sitten tässä on Hillemi. Tässä on Pilkku. Ja tässä on siis Oskar. No, moikka!
TV. Sitten meni. Tämä on